Tervetuloa seuraamaan Matusvaren Härvellit-videota. Tänään me arvostelemme tällaisen rikkaruohokatkaisijan, eli siis trimmerin Ryoby RLT3123. Tätä myi vielä jokunen aika sitten Motonetti alennuksessa 14 euroon. Tästä on tullut paranneltu versio, jos tätä vehettä voi nyt yhtään enempää parannella mistään suunnasta. Niin on tullut paranneltu versio, tosiaan tämä on vuodelta 2018 tämä malli, tämä on 300 wattinen ja mä en tiedä kenelle tämä on suunnattu. Tämä on suunnattu sellaisille ihmisille, ketkä ei halua käyttää tai kenellä ei ole rahaa käyttää johonkin kunnolliseen trimmeriin. Tämä on myöskin tarkoitettu sellaisille ihmisille, kenellä on se postimerkin kokoinen nurmikkoalue, joka leikataan viereisen naapurin kanssa samankokoiseksi ja korkuiseksi ja levyiseksi seksi. Ja toi, mä en tiedä, mitä mä tästä ryöpystä voisin sanoa. Tämä ei ole niin jännä, mitä luulisi. Tästä ei ole hirveästi mitään kerrottavaa, koska mä voisin sanoa, että joku halpahallin käyneet pavut ovat paljon jännittävämpiä. Niillä sä saat aikaiseksi tuo teleporttaamisen, ettekö usko? No, syökääpä vanhoja papuja, niin teillä menee pakki sekaisin ja heräätte seuraavana aamuna teholta teleporttaamista. Kuiva vitsi, tiedän. Mutta tosiaan, tämä laite. Tämä, niin kuin tämän serkut ja sukulaiset, eli kaikki nämä halpatrimmerit, niin mä voisin sanoa, että nämä ovat sitten koko maailman turhimpia laitteita. Mä ostin tämän itselleni, ennen kuin mä sain ton oikein ton toisen isomman, tai ostin isomman trimmerin, niin tämä on ollut semmoinen, mitä mä oon katunut, että mä ostin. Tää tulee kahtena osana, koska en tajua miksi, sit sä ruuvaat nämä kaksi osaa yhteen tosta keskeltä ja valmis, sä oot valmis menemään tonne pihalle. Ja mä voin sanoa, että tällä päällä, joka täällä on, älkää menkö kokeilemaan, minulla on eräänlaista sarkasmia, kun minä teen näitä, joten älkää nyt ihan suoraan menkö kokeilemaan kaikkea, mutta sanonpa nyt tähän heti, että mä en saisi edes varpaaseeni haavaa, jos mä vetäisin tällä koneella jalkani ylitse. Tää katkaisee semmoista ihan perusnurmikkoa, ja auta armias, jos siihen tulee voikukka väliin, niin tää kone ei katkaise sitä. Se ei niinku vaan toimi. Jossain täällä on semmonen, on vissiin tossa vaikeeta sanoa, kun mä en oo viittinyt edes tätä puhdistaa sen jälkeen, kun mä oon siellä ajanut kaksi kesää jotain saatana kukkapenkerona. Kyllä täällä on joku partaterä, mikä on tylsempi kuin suomalainen stand-up-koomikko. Tämä ei katkea tuohon terään. Jos katkee, niin on niin tosi onnellinen tapahtuma se sitten. Mutta kuitenkin, mitä mä tästä vielä haukkusin. Tämä on kumminkin aivan perusvehje. Jos tästä jotain hyvää haetaan, niin tämä on aivan saatanan kevyt. Tämä on törkeen kevyttä, tämä on tosi helppo heilutella täältä. Ja se, mitä varten tässä on tämä, niin mä sanoisin, että se on ihan niin kuin pelkkää vitsiä. Koska mä voin pitää tätä noin. Ja mä sanoisin, että tämä painaa, tämä kevyempi kuin mun Einhelli-porakoneeni. Ja tämä niin kuin, ei tätä ole mitenkään kauhean vaikea, jos sä menet tällä ja tuo pitkin urtsiin heiluttaa. Sitten kun sä pidät tätä vielä alaspäin, niin se on vielä helpompaa. Että tuo, semmoinen miinus mun täytyy tässä sanoa, että tämä tukehtuu pullaas tosi herkästi, ja se, että tämä ei tunnu oikein katkaiseva. Ja se, että tämä vaikutti vähän semmoiselta, tämä oli semmoinen, että mä ajattelin, että okei, että mä saan nurmikokulmas siivottua, tai talonkulman siivottua. En saanut, koska tämä saamarin härveli ei syö, tai syö, mutta jos sulla on aikaa vetää kukkapenkikulmaa 8 tuntia, niin no sit tää on sun vehkeäs. Mutta jos sä haluut se saada niinku ennen
iltapäiväkahvia tehty, niin mä en voi mitenkään suositella tätä Ryöpun hienoa trimmeriä. Et tosiaan tämän sai Motonetista nyt sitten 4-15 euroon, ja tämän oikea hinta on joku, herra jumala, joku saatana 3-40, mä en tajua, älkää hitossa ostako. Niin tuo, se, että jos mä olisin tiennyt, millainen värkki tää on, olisinko mä ostanut? No en helvetissä olisi ostanut. Olisinko mä kenties säästänyt ja ostanut jonkun vähän järeemmän? No vitussa mä olisin ostanut vähän järeemmän. Koska joku sä laitat tämän käymään, niin mulle tuli ensimmäinen ajatus, mikä muu tuli mieleen, oli se, että vittu, putosko toi terä jonnekin? Se niin kuin mun partakoneeni pitää pahempaa ääntä kuin tämä. Ei se mitään, se on hiljainen, se on ok. Mutta se, että sitten kun tämä rupesi oikeasti jotain katkomaan, niin sitten vasta niin huomasi, että ei helvetti, eihän tällä tee mitään. Että tämähän on ihan hirveä värkki. Että tuo, ei, en mä oikein tiedä. Että tämä on melkein yhtä, siis mä en tiedä, kuinka laadukas Ryöpu pitäisi olla. Mä pidän sitä kanssa aika halpamerkkin yhtä läillä. Mulla on jotain Ryöpyä tässä ollut, eikä se oikein vaikuttanut ihan miltään kauhean hittituotteelta sillä lailla. Mutta niin, en mä oikein tiedä. Mä olen tästä puhunut tässä niin paljon. Siis, mä en keksi tästä mitään sanomista. Siis tämä on trimmeri. Tämä on trimmeri, ei tämmöisiä saisi olla olemassa. Tämä on niinku lelu, tämä on niinku, me voitaisiin lämmää tuohon niinku Mattelin tarrat ja joku satana Play-Doh tuohon noin. Minun ensimmäinen trimmerini. Hirvittävä laite. Miksi mä rupesin edes tekemään tätä arvostelua? Tämä saa mun masentumaan tämmöinen. Mulla oli parempaa arvosteltavaa, mutta mä olen ollut 2 kuukautta pois kotoa ja mä myin sen edellisen vehkeen, mikä mulla oli. Mulla on siitä niin paljon enemmän tekstiä. Ja mulla jäi tämä. Tämä saatanan härveli. Sori. Mutta joo. Tosiaan, jos meinaatte tai suunnittelette hommaavanne jotain tällaista, sanotaan Ryöpyä, niin älkää nyt helvetissä hakeko tämmöstä. Säästäkää mieluummin ja ottakaa se iso, koska tää on aika tehoton vehje tämmönen. Tää ei nyt vie sähköä hirveästi, mut tää on uskomattoman tehoton vehje. Et tuo, niin. En mä keksi tästä enää yhtään mitä. Mä en halua puhua tästä mitä. Tää on, tämä ei ole huono tuote. Tämä on vaan niin kuin semmoinen, se on vaan tämmöinen. Se on vaan, se vaan on. Se on mikä järi, siis, mä löydän täältä toi. Tämä on, tämä peltikippa, missä on nyt 2 tahtia lyhyt, mä hirveästi heiluttanut. Niin, toi peltikippa, se on paljon hyödyllisempi ostos. Se on, niinku, se, on niinku, se on arvoltaan parempi. Tämä on vaan niinku semmoinen, että se roikkuu mulla tuolla seinässä. Sitten kun tulee nurmikkoa, niin mä olen joo, haenko mä Ryöpun vai nypiks mä se voikukkasen tosta käsin? Mä nypin sen käsin, koska tämän kanssa se ei onnistu. Mutta jos te haluatte jonkun, jos te haluatte niin kuin jonkun paremman rahallenne jotain niin kuin parempaa käyttöä, niin älkää ostako tätä. Mulla on tähän paljon parempi ratkaisu. Tässä meillä on, mitä mä sanoisin, hiukan lattarautaa, vähän raskaampaa putkea. Eli tällainen viidakkoveitsi. Jos teillä on joku nurmikokulmassa, joku voikukkane, niin tehkää tai ostakaa mieluummin tämmönen. Koska mä voin taata, että tämä katkaisee tehokkaammin
kuin toi. Itse asiassa vähän helvetisti tehokkaampi, mutta menisin heti kokeilemaan. Mutta en rupea tähän aikaan tekemään enää mitään testivideoita kyseisestä härvelisestä. Mua ei kiinnosta, men pistää tuota kone päällä, koska ei pysty vaan. Mut joo, mä oon ollut Matusvare ja tää on ollut Matusvare härvellit. Me tullaan näkemään tulevissa videoissa. Se on moro.